2 E tänne eteen. Vähän lisätäpinöitä. 6 paria. Ja kaikki ovat paikalla. Ja täällä on sitten tänään 6. teistä pari numero 10. Sebastian Fingerus, Iida Tuominen, Kolora Turku. 5. pari numero 12, Ilari Pirilä, Elisa Saarela, Kolora Turku. 4. sija menee parille numero 13, Otto Stolberg, Sara Stolberg, Kolora Turku. Ja sitten täällä jännittää 3 paria ja kovaa. Joutunut jännittämään jo vähän ylimääräistäkin. 3. teistä tänään pari, joka sai 17 sijalukupistettä. Ja te tulette tuolta Etelä-Suomen suunnalta, Helsingistä, pari numero 9, Marko Vedenpää, Sofia Redal, Master, Helsinki. Venikö saada hopeeta? Ja sitten on täällä tamperelaista ja kirkkonummelaista paria vielä tarjolla. Ja teistä tänään toiseksi, eli hopeamitalin saa pari numero 18. Miro Ylinen. Ja voitto lähtee parille 19. Benjamin Westerlund, Olivia Taskinen, 2. Kirkkonummi ja 9 sijalukupistettä. Onnittelut. Voin antaa Venille 100 sen. Ja tälläkin luokalle tosiaan kunniakirjat kaikille. Tai palkinto tai kunniakirja kaikille finalisteille. Ja nyt saat loppuvaamaan. Saadaan aloittaa räskymään ja lapset hymyilee.